Hyvä yleisö. Shukriya oli 9-vuotias Hazara-tyttö, joka kidnappattiin maantiellä ja löydettiin myöhemmin mestattuna, koska hän oli Hazara. Sakina on pieni Hazara-vauva, jonka äiti ammuttiin naisten synnytysklinikalla, koska hän oli Hazara. Marzia oli 16-vuotias Hazara-tyttö, joka kirjoitti päiväkirjaansa näin. Ei ole tekosyitä. Oli sitten sähköä tai ei, minun täytyy opiskella. Hänestä piti tulla kirjailija, mutta hänet murhattiin perjantaina iskussa koulutuksessa. Ja heihin on kohdistunut kymmeniä etnisiä puhdistuksia ja joukkomurhia sekä Talibanin vallan alla että presidenttikausina. Hazaroita on tapettu mielenosoituksissa. Hazaroita on tapettu ääniuurnilla. Hazaroita on tapettu sairaaloissa. Hazaroita on tapettu kouluissa. Meitä on tapettu häissä, hautajaisissa, moskeijoissa, basaareilla, maanteillä, liikuntasaleissa. Hyvä yleisö. Hazaroiden etninen puhdistus ei rajoitu murhaamiseen, vaan hazaroiden kulttuuria, taloutta ja mahdollisuuksia tukahdutetaan. Ja hazaroita syrjitään niin Afganistanissa kuin Iranissa ja Pakistanissa. Hazaroiden oikeutta opiskella yliopistolla rajoitetaan. Minun isältä evättiin pääsy Kabulin yliopistoon, koska hän on Hazara. Ulkomailta saatuja avustuksia ei ole käytetty hazaroiden asuttamien alueiden kehittämiseen. Sähkölinjat ja uudistukset suunnitellaan palvelemaan muiden tarpeita, jättäen hazarat systemaattisesti näiden ulkopuolelle. Rohullah Nikba on ainoa Afganistanin olympiamitalisti, mutta hänen nimensä on jätetty pois koulujen oppimateriaalista, koska hän on Hazara. Kun Taliban tuhosi historialliset Bamyanin buddhapatsaat, isku kohdistui nimenomaan hazaroiden kulttuuriperimään. Hyvä yleisö, tämä mielenosoitus järjestetään yli 90 kaupungissa, Euroopassa, Aasiassa, Australiassa, Afrikassa sekä Pohjois- ja Etelä-Amerikassa. Yhdessä vaadimme yhdistyneitä kansakuntia sekä kansainvälistä yhteisöä tunnustamaan hazaroihin kohdistuvat systemaattiset iskut osaksi hazaroiden kansanmurhaa, sillä iskut täyttävät YK:n yleissopimuksen kriteerit joukkotuhonnasta. Me vaadimme, että YK muodostaa kansainvälisen ja riippumattoman tutkimuskomission tutkimaan hazaroiden kansanmurhaa Afganistanissa. Komissiolla täytyy olla täysi mandaatti tutkia, kerätä tietoa ja raportoida löydöksensä YK:lle sekä suositella tarpeelliseksi näkemänsä toimenpiteet hazaroiden kohtaaman kansanmurhan lopettamiseksi sekä hazaroiden kohtaamien ihmisoikeusrikkomusten ja rikosten viemiseksi tuomioistuimeen. Me vaadimme kansainvälistä yhteisöä suorittamaan tarvittavat toimenpiteet Afganistanin hazaroiden suojelemiseksi, kuten tarjota työkalut ja resurssit hazaroiden aseettomaan itsepuolustukseen. Me vaadimme kansainvälistä rikostuomioistuinta aloittamaan oikeudenkäynti hazaroiden kohtaamista julmuuksista Afganistanissa ja tutkimaan hazaroiden kansanmurhaa. Me pyydämme kaikkia maita tunnustamaan hazaroiden haavoittuvaisuuden sekä heihin kohdistuvan vakavan uhan turvapaikkaprosessissa. Hyvä yleisö, hazaroiden kansanmurha on tunnustettava. Hazaroiden kansanmurhan on loputtava. Loppuun haluan muistaa vielä meidän joukostamme poistunutta afganistanilaista aktiivia ja yhteisömme kulmakiviä. Homed Shafoi, sinä omistit elämäsi Suomen afganistanilaisten hyväksi ja toivomme hartaasti, että olisit ollut keskuudessamme tänään. Kiitos.
Oikein kiitoksia Zahra Alimille.